ennen kuin tuo saadaan toimimaan tämä kone, niin sillä tavalla kuin se nyt pitäisi mun esityksen aikana toimia, niin esittelen tosiaan itseni. Olen Juhani Turkkila ja täällä kuntatalossa töissä kuntatalousyksikössä, joka nyt sitten itse asiassa säätelee pitkälti sen, mistä aion puhua. Korostetusti esitykseni on nimenomaan kuntataloutta koskeva. Ja samalla testataan nyt sitten Esko Ahon luovuushypoteesi. Onko paineen alla tullut parempi vai huonompi esitys? Nimittäin minä sain tämän eilen kello aika tarkkaan 24 tuntia sitten tämän tehtävän hoitaakseni. Ja aloitetaan tästä toimintaympäristöstä, joka hyvin tuli kuvattua Esko Ahon puheenvuorossa, siis se, että kunnat joutuvat ja koko kansantalous toimimaan tässä globaalissa ympäristössä, ja sehän sitten heijastuu tämä niin kuin makrotalous mielessä viennin ja tuonnin kehityksenä. Se, millä tavalla sitten kunnat siihen joutuvat sopeutumaan, näkyy tästä kansantuotteen kuvaajasta, tuosta punaisesta viivasta, joka on kansantalouden tilinpidon mukaan heijastettuna tuohon vuodesta 1975. Siinä oli tämä lama-aika, mutta sen jälkeen ollaan päästy hyvälle kasvu-uralle ja aika lailla samalla tavalla nyt sitten kehittynyt tuo kuntien keskeiset tulolähteet, eli verotulot ja valtionosuudet yhteenlaskettuna. Toisin sanoen, tällä vaan pyrin kuvaamaan sitä tai sanomaan sitä, että hyvin kiinteässä yhteydessä nämä tekijät ovat. Tässä toinen kuva vähän samasta asiasta. Siinä kerrotaan nämä muutokset, prosentuaaliset, suhteelliset muutokset, ja aika lailla ne on yhtä tuon noin muutosprosentit sekä kuntatalouden, valtionosuuksien ja verotulojen ja sitten tämä BKT:n arvonmuutos. Tässä muita tähän niin kuin toimintaympäristöön liittyviä asioita on tietysti tämä kotimaan talouspolitiikka, finanssipolitiikka, joka määrittelee veropolitiikan ja sitten julkisen kysynnän. Se on tietysti otettava huomioon. Samoin tämä teknologia, tuottavuus, joihin edellisessä ja monessa muussa täällä esitetyssä esityksessä on viitattu. Niistä on kysymys, kun tätä kuntien toimintaympäristöä tarkastelee. Väestökehitykseen on monesti jo täällä viitattu. Mä haluaisin vain ottaa yhden esimerkin siitä, mitä se merkitsee ihan konkreettisesti. Esimerkiksi tuo Helsingin kaupungin sosiaali- ja terveystoiminnan menot tällä hetkellä, käyttömenot lienee noin lähes 2 miljardia euroa. Jos ne sitten tämän pelkän ikääntymisen johdosta kasvavat noin prosentin vuodessa, siis 1%, niin 10 vuodessa me ollaan 10%, joka merkkaa sitä, että siinä yhden tuloveroprosentin verran ollaan korkeammalla tasolla. Toisin sanoen, joko tuloveroprosenttia korottamalla 1 prosenttiyksikkö tai sitten näillä muilla keinoilla, asiakasmaksujen korottamisella tai sitten tuottavuutta nimenomaan lisäämällä, nämä asiat pystytään saamaan tasapainoon. Tämän tyyppisistä asioista ja monessa muussa kunnassa saattaa olla huomattavasti niin kuin tällaisesta suuremmasta muutoksesta kysymys. No sitten tietysti kolmas tärkeä tekijä tässä toimintaympäristössä on tämä valtio-kuntasuhde. Siinähän on kysymys siitä, että mitä tehtäviä ja millä tavalla kumpi järjestää. Siitä nyt tänään jo tuli jonkin verran valaistusta, eli että esimerkiksi tämä pelastustoimen asiat ilmeisesti eivät tule menemään. Kuntaliitto otti siitä kannan, että se säilytettäisi, ja monet muut asiat, joita tässä asiassa on vireillä. Sitten nämä neuvottelujärjestelmät,
sopimukset valtio ja kuntien kesken liittyvät tähän valtio-kuntasuhteeseen ja ennen kaikkea sitten nämä rahoitusjärjestelyt. Ja siitä voidaan esittää kuva, jossa on kuntien menojen rahoitus, siis verotulojen ja valtionapujen suhde näihin nettomenoihin. Tästä voimme vetää monenlaisia johtopäätöksiä, mutta yksi aika keskeinen on se, että mitään selkeää linjaa tässä ei ole oikeastaan ollut. Sen suhteen, että mikä on se oikea tapa sitten tai tavoitetila, verotulot ja valtionosuuden, niiden suhteellinen merkitys kokonaistaloudessa on merkittävästi vaihdellut. Osittain tietysti joistakin endogeenisistä syistä, mutta ennen kaikkea niistä päätösperäisistä. Välillä on korostettu verotulojen osuutta, välillä valtionosuuksien osuutta näissä rahoituksissa. Nyt mielestäni esimerkiksi tämä Jukka Pekkarisen hahmottelema malli saattaa olla yksi pyrkimys siihen, että tähän otetaan sitten vähän perusteellisempi kanta. No sitten näitä kehittämishankkeita tietysti tässä valtio-kuntasuhteessa on monenlaisia. Niistä on tänään jo tullut eräitä esimerkkejä ja niihin sen enempää en nyt ihan tässä heti puutu. No sitten näistä vaikutusmahdollisuuksista, mitä nyt sitten on kunnilla. Siis ylipäätänsä tämä lähtee siitä, että kunnilla on tämä järjestämisvelvollisuus palvelujen suhteen. Siitä ei ole kovin paljon tinkimistä, eli nämä peruspalvelut pitää hoitaa, ja sen suhteen tietysti on jossain määrin liikkumavaraa sen suhteen, että miten paljon ja muuta, mutta aika paljon säädeltyjähän tämä on, että sen suhteen ei ole niin kuin paljon valinnanvaraa. Tämä väestökehitykseen vaikuttaminen on lyhyellä tähtäyksellä aika hankalaa. Koko talouteen, siis talouspolitiikkahan kunnat eivät juuri voi oikeastaan millään tavalla vaikuttaa oman alueensa elinkeinopolitiikan kautta kylläkin jossain määrin. Lähtökohtanahan kuitenkin on asiakaslähtöisyys, eli kuntalakihan lähtee siitä, että asukkaiden hyvinvointia edistetään, mutta kun täälläkin puhuttiin, että kuinka hyvin tätä onnea pystytään jakamaan ja muuta, niin se alkaa olla jo kyllä sellainen vaatimus, että ihmisten tekeminen onnelliseksi, niin kuin joskus saattaa jotenkin kuntaihmisten puheista kuulla, että sellaisiakin vaatimuksia, niin se alkaa olla kyllä hyvin vaikea tehtävä. No, joka tapauksessa tähän kunnan talouden vaikuttamiseen, niin tämä kustannustietoisuus nykyään on kyllä merkittävästi lisääntynyt. Samoin on tietysti se, että minkälaista palveluvalikoimaa hoidetaan, ja sitten tämä veropolitiikka, joka on sitten oikeastaan se, mikä Hannes Manninen ensimmäisessä puheenvuorossa toi. Ja siitä voidaan nähdä tästä kuviosta, joka kertoo näiden tuloveroprosenttien määrällisen, tai siis ne kunnat, jotka ovat nostaneet tuloveroprosentteja tuosta vuodesta 1925, niin siinä on melkoinen joukko ja jotkut jopa monta kertaa. Ja nythän me päädyttiin siihen, että ennätysmäärä kuntia tässä kohottivat tai nostivat ensi vuodelle tätä tuloveroprosenttia. Eli siinä suhteessakin on ollut erilaisia aikajaksoja ja nyt ollaan sitten tilanteessa, jossa hyvin voimakkaasti on tähän jouduttu. Saattaa olla, että ensi vuonna ollaan tilanteessa, jossa jo isotkin kunnat, siis asukasmäärältään ja menovolyymiltään isot kunnat, ovat tämän tilanteen edessä. No, valtio-kuntasuhteeseen. Siinä mä sanoisin, että se ei kyllä kaikesta näistä juhlapuheista huolimatta ole kyllä perustunut kovin tasavertaiseen kumppanuuteen. Ehkä on puolin ja toisin vähän sellaista, mutta kyllä kunnille ainakin sitten Kuntaliiton kautta on tullut vähän tällaisen köyhän laulajan virsi aika tutuksi. Eli tässä on niin kuin jouduttu jatkuvasti siihen vetoamaan, että,
että kun kunnat eivät ole tuota, niihin velvoitteisiin nähden riittävästi rahoitusta saaneet. Tässä nyt ensimmäisenä mainitsin kyllä, toivottavasti tämä nyt ei loukkaa ketään, esimerkiksi tämä harkinnanvaraisten avustusten irvokas, se on mun mielestä irvokas näytelmä sen suhteen, että vuosittain puolet kunnista joutuu hakemaan valtiolta hakemuksesta rahaa perustelemaan, kun lähtökohdan tietenkin pitäisi olla se, että se nämä palvelut hoidetaan tavanomaisin rahoitusjärjestelyyn. On aika erikoista, että sitten tällaisiin anomuksiin joudutaan menemään, ja en pidä sitä kyllä kovin. Sinänsä en tässä halua sanoa, että se sitten se menettely, joka sitten virkamiehet ja muut joutuvat tekemään, niin ole kunnolla valmisteltua ja muuta, mutta koko tämä niin kuin lähtökohta-asetelma on mielestäni väärä. No sitten tämä kustannusten jako, joka aina nelivuosittain tarkistetaan, sehän on jäänyt täysin jälkeen kuntien puolella, niin että se viimeksi 500 miljoonaa euroa oli suurin piirtein tämä gäppi, jota sitten itse asiassa valtioneuvosto sälytti seuraajalleenkin. Ei voida pitää sitä kovin merkittävänä kädenojennuksena. No sitten tämä kustannustason kohoaminen, eli nämä valtionosuusindeksi sen jälkeen, tai vajaamittaiset korottamiset on ollut yksi tätä. No monia hankkeita, hyviä hankkeita, ja täällä kuultu tuota, on tietysti hyvä, että se etenee, sitä paras hanke ja kaikki muut tuottavuuden kehittämishankkeita on valtion puolella ja myös kuntien puolella paljon. Ne on hyviä asioita. Verovähennyksistä voi todeta sen, että nehän on pitkään nakertaneet kuntien veropohjaa ja nimenomaan tätä itsenäistä taloudenpitoa. Valtionosuusuudistukset, niitä aina määräajoin tehdään, ja en tiedä mikä ihme siinä on, mutta se aika, jonka minä olen niitä seurannut, niin kyllä siinä aina jo valmiiksi kytee uuden valtionosuusuudistuksen tuo siemen, että ei, nythän näitä voidaan tuota, meidän yksikön päällikkö Martti Kalliokin siihen viittasi, että ne oli aikamme keinotekoisia ja ilmeisen poliittisia päätöksiä sitten, millä tavalla näitä tehtiin. Kaikki tämä itse asiassa ilmenee nyt sitten esimerkiksi tästä tuloslaskelmasta, joka tässä nyt periaatteessa voi nyt lähteä siitä, että tuo vuosikate, joka kertoo säännönmukaisten tulojen ja menojen erotuksen, niin kyllähän siinä aika heikko tämä kehitys on ollut. Erityisesti tuo 2002 se aleni niin, että tätä luokkaa se on lievää paranemista. Tuonne nyt on ennustettu vuodelle 2006, mutta se nyt on tämänhetkinen arvio. Olemme sitä juuri paraikaa päivittämässä uusien tietojen mukaan. Toinen kuva, joka ehkä vielä paremmin kuvaa tätä, tämä kansantalouden tilinpidon mukaan, paikallishallinnon nettoluotonanto, kuinka se on kehittynyt, nämä on käyviin hinnoin, eli itse asiassa tuolla vuonna 1975, joka on tässä alkuluvussa, tai alku tälle tarkasteluajaksolle, on nelinkertainen ollut tuo tai silloin oli rahanarvo sitä luokkaa, eli se olisi suurin piirtein näin. Eli me ollaan menty kyllä tällainen aikalainen alamäki tässä, ja niin, että tällä hetkellä kunnat velkaantuvat miljardi euroa vuodessa, suurin piirtein. Näin se pitää lukea. Se on melkoista tuota, muutosta, ja en sitä kyllä näe kovin tuota, hyvänä tilanteena. Tietysti kunnatkin voivat ottaa perustellusti niihin investointeihin, joita nyt sitten on lainaa, mutta joka tapauksessa tämä jo kertoo minkälaisesta tilanteesta koko kuntataloudessa on kysymys. Eli tietysti vaihtelee kunnittain jossain määrin, mutta kokonaisuutena ottaen
Tämä on melko mittava. Ja ehkä historian huonoin tilanne, huolimatta siitä, että tämän hallituksen keskeisiä niin kuin tällaisia toimintapoliittisia juttuja, tämä kuntatalouden tervehdyttäminen, vakaannuttaminen ja ennustettavuuden lisääminen oli. No, tästä vielä sen verran että tämä, miten nyt sitten tämä tulevaisuus lähtisi menemään. Täällä puhuttiin tästä tuotannosta ja sen tuotantopotentiaalista ja muusta. Eli kyllähän meillä on tätä resurssien vajaakäyttöä ollut nimenomaan tuolla laman aikana, kuinka ne sitten on saatu käyttöä. Pikkuhiljaahan tietysti, kun tämä vientivetoinen strategia alkoi purra, niin on päästy tuossa tuotannon kasvu-uralle melko hyvällekin, mutta vielä on mun ymmärtääkseni aika paljon 200 000 työtöntä, niin ei siinä kyllä tuotantoresurssit ihan täydessä käytössä ole, ja riippuu nyt tietysti sitten siitä, että miten tämä tulevaisuus tulee menemään. Me laadimme silloin vuosi sitten Kuntaliitossa aika lailla näille kokonaistaloudelliselle ennusteille skenaarioita, jotka perustuivat tällaiseen tilanteeseen, että jos kuntien tehtävät ja nämä säilyy sellaisena kuin ne on, ja ikääntyminen otetaan huomioon, niin millä tavalla sitten nämä eri vaihtoehdot tulevat tällainen perusvaihtoehto. Siinäkin mennään aika heikkoihin vuosikatteisiin. Ja tämähän nyt sitten kypsytti siinä määrin tämän päätöksentekijät, että, ja tietysti heidän omatkin laskelmansa valtion piirissä, että lähdettiin tähän hankkeeseen, joka nyt sitten on ollut erittäin tietysti tärkeä ja toivottavasti sitten tuottaa niitä asioita. Jos ajattelee nyt sitten yksittäisten kunnan päättäjien ja muiden kannalta, minkälaisia näitä avaimia. Teillä on tänään hyvin paljon mielenkiintoisia asioita kerrottu, minkälaisia tuottavuuspotentiaaleja esimerkiksi siinä terveydenhuollon puolella, potilasjonoja ja tämän tyyppisiä lyhentämällä, minkälaisia siellä on ne mahdollisuudet. En siitä nyt sitten tiedä, mutta joka tapauksessa kehittämistä tietysti on. Esko Aho peräänkuulutti pitkästi tällaista niin kuin asenteiden muuttamista, sitä varmasti tarvitaan. Mutta joka tapauksessa täällähän vilahti sellainen, että miten minä näen esimerkiksi tämän asian, että laaditaan sellainen palvelustrategia, jossa nyt sitten otetaan huomioon, millä tavalla, mitä se sortimentti on, miten paljon palveluja tarjotaan. Ja kyllä siinä nyt sitten keskeinen on tietysti sitten talousarvio ja toiminta- ja taloussuunnitelma, jossa tarkastellaan esimerkiksi tämän tyyppisiä kehitysvaihtoehtoja ja sitten sitä kautta. Ylipäätänsä Kuntaliiton puolelta nyt ei oikeastaan ole muuta tarjota tässä avaimena kuin meidän verokehikkoa, joka saattaa ehkä tälle joukolle ollaan vähän tuntematon, mutta esimerkiksi tuolla kamreerien keskuudessa se, millä tavalla kuntien verotulot kehittyy, on tietysti keskeinen asia, ja sellaisen avaimen me pystymme omalta puoleltamme tekemään. Valtionosuudet on tietysti yksi ehkä toinen sellainen asia, joka pitäisi ehkä vähän nopeammalla aikataululla saada tietää, kun kuntien talousarvioita laaditaan. Menot te tietysti päätätte itse, ja siinä nyt sitten on keskeistä monetkin asiat, joita täällä on viitattu. Esimerkiksi tämä hankintapolitiikka, henkilöstön mukaanottaminen, johtamisjärjestelmät, toiminnan järjestäminen ylipäätänsä, ja esimerkiksi omistajapolitiikka on mun mielestä, ja hyvin niin kuin keskeinen asia, että ylipäätään nyt sitten tällainen poliittisen ohjauksen terävöittäminen olisi se suurissa linjoissa, joilla tätä taloutta
ehkä viedä parempaan suuntaan. Ja tuossa nyt oli vielä näitä asioita, jotka oli tämän äskösen pitemmän aikavälin kehitystä, mutta sitten tässä on vielä tällainen tehty, joka nyt sitten erityisesti sitten noista saa motivaationsa, mitä edellä totesin, että jos lähdetään siitä, että tällainen KUTANEK, eli kunnallistalouden hallinnon neuvottelukunta, se on laatinut arvio, jossa arvioidaan näitä aika positiivinen arvio siitä menojen kehityksen kasvun hidastumisesta. Jos sitä pystyttäisiin sitten tästä perusurasta alentamaan prosenttiyksiköllä, niin vuosikatteet menisi aika lailla hyvään suuntaan. Sen sijaan, jos mennään nopeammalla, niin tullaan aivan toiseen kestämättömään tilanteeseen. Eli haastetta kyllä riittää, ja siellä on niin kuin kohtuullinen määrä epävarmuuksia, mutta myös sitten niitä tekijöitä, joihin te pystytte vaikuttaa. Mulla oli tällainen 20 minuutin esitys, että tämä nyt aika hyvin vastasi sitten edellisten puhujien kanssa, että kiitos teille.